Onkohan meidän systeemit täällä? Ehkä aika joudut oottelemaan sen, että tässä on jonoa. Mullahan on aika olla tässä. Mä varmaan saan olla parkissa tässä nyt lappupäivän. Mähän jään kuvaamaan saatana tähän, kun mut pysäytettiin. Ei teillä mitään varmaan sitä vastaan on. Mulla ei ole mikään kiire mihkään saatana. Mä kuvaan tässä nyt poliisin toimintaa. Et tota... Painan muuten laittaa Facebookiin päivityksen vittu, että tota... Täs on tutka saatana. 17 000 seuraajaa, että... Voi olla, että... Tässä teidän nyt mä voitan pyrkinyt hyvää. Jos tässä jumalauta oikeesti näin paljon perkele jaksetaan kyttää, niin nyt läks. Otetaan ennenkin kattoo. Ootan niin hetki. Sinne läks, ei lähe kun perkele 17 000 ihmiselle, että voi olla, että on rauha. On aika vähän kyllä, jos niin vähän on. Niin, niin no, se on vitun vähän. Saatana, että poliisille ei ole parempaa tekemistä kuin kyttää. No tää on kyllä toisaalta hyvä paikka, mistä kyttäätte, kun tossa on toi koulu. Et siinä kohtaa tää on niinku dees. Eikö? Oh. Se on ihan hyvä valvoa vähän vauhtia. On, no, mutta aika liukas. Missä kohtaa se 30 merkki muuten? Hieno, että nykyään näitä saatanan laitteita pystyy varoittaa kanssaihmisiä, ettei ne nyt ainakaan aja tätä kautta. Mietin muuten kaksi kertaa saatana, että ajanko tuolta isoa tietä pitkin, mutta kun mua vituttaa se suolaaminen niin perkeleesti, että... No eiköhän ne paskapäät suolaa kuule noita. Paljon tästä nyt sit tulee sakko? Tää on nyt varmaan kolmas tai vittu toinen minkä ajan sisään, en muista. Ei tuolla autossa selviä. Joo, no, kyllähän. Tota, toihan ei ole julkinen paikka toi poliisiauto. Varmaan aivan sellainen julkinen paikka. Niin, jos se, mä mullahan, siitähän on olemassa jonkun korkeimman oikeuden päätös, että mulla on kai oikeus ottaa sitä sakkolappua tässä auton ulkopuolella. Ei se. Koska mä en tingi perusoikeudestani kuvata tätä tapahtumaa. Ei, voi voi, siinä taas tuli onneton ihminen. Onko lupa näiltä kuvata? En mä tarvi julkisella paikalla minkään vitun valtakunnan lupia keltää kuvaamiseen. Eikä mulla olisi ton auton rekisteriotetta, saatana. Tää on perävaunun rekisteriote. Mesantti tonne, saatana. Vittu, kun siinä on ensimmäisenä se vaunun rekisteriote, perkele. Missähän saatanassa se nyt on vittu? Hei, Rontti, käys maahan. Onko se nyt sit perkele tää? Ei. Se on tääkäs saatana. Tää lähti taas tähän arpomislinjalle, että missä vitussa mun rekisteriote menee? Onko se nyt täällä jossain? Ei. Mihinköhän helvettiin se on hävinnyt? No, mulla on aikaa olla tässä päivä, saatana. Eihän tässä ole mikään kiire, perkele jo. Valmiissa saatanan maailmassa ole kellään mikään kiire mihinkään. Mä en muuten löydä tän auton rekisteriotetta. Mihinköhän se on muuten oikeesti laitettu? Oh, oh. Katotaas vähän se.
Vittu, mä kävin just hakemassa saatana. Mä kävin just hakemassa saatana jostain ton... Ton. Missähän helvetissä se nyt ihan oikeesti menee? No onhan meillä päivä aikaa tässä kyllä etsiä tätä lappua. Eihän tässä ole mikään kiire mihinkään. Ainakaan mulla, saatana. Nyt on hyvää aikaa poliisien kanssa tässä pohtiskella asioita. Missäköhän se mun rekisteriote muuten menee? Meneekö se täällä toisella puolella? Täälläkö se menee? Vittu, mä en muuten löytä tää auton rekisteriotetta. Missähän se ihan oikeesti menee? Se on hukas nyt jossain. Ei oo. Tuossa on joku perkele. En mä löydä sitä, saatana. Ei oo. Olisiko sitä vittu ollut hanskakotelo? Olisiko se täällä ollut? Ei oo. Ei mulla on vittu rekisteriotetta, mä sitä löydän mistään no niin. Täältä, saatana. Oota, mun pitää laittaa tää lukko, ettei toi koira tosta lähde, saatana, kun sit ei saa juoksemalla kiinni. Mut mä en tuu sinne autoon, jos siellä ei saa kuvata. Morjes. Mä en tuu sinne autoon, koska mä en halua luopua oikeudestani kuvata tätä tapahtumaa. Joo, mä just yritän etsiä sulle sitä saatana ajokorttia taas perkele, kun tietäs, ota sieltä välistä se. Noin. Saahan hyvän videon tästä, saatana, jos sen muuta. Varmaan tullut selväks, minkä takia ylin on. Joo, en mä nyt huomannut, saatana, että tossa on 30 rajoitus. Laitoin varmuuden vuoksi Facebookiin 17 000 tyyppiähän siellä sen päivityksen lukee, että tässä Launeen koulun kohdalla on ylinopeusratsia. Ettei tähän nyt sitten viattomia ihmisiä hirveästi eksyisi, kun ne on noin nykyautot ja noin 90-luvun autotkin niin hiljaisia, että tota... Ja sitten toiseksi ei se 30 nopeusrajoitusmerkki on vittu laitettu jonnekin piiloon. En muuten huomannut, saatana. Mä olin siinä luulossa, että se on 40 ja piste. Paljon sieltä rapisee tänään? 115 euroa rikesakko. No hyvä homma, sitähän ei tarvi vittu edes maksaa. Joo, mutta tiedätkö mikä olisi tärkeintä? No? Että niitä sääntöjä aina noudatetaan. Mitä? Sääntöjä noudatetaan. Se on ihan totta kyllä. Ja tässä kohtaa te olette kyllä periaatteessa ihan oikeassa kohtaa. Mä oon niin paljon manannut, että poliisit kylää tuolla satasen nopeusrajoituksella joku ajaa 118. Se ei nyt vaaranna turvallisuutta, mutta tässä kohtaa olette kerrankin oikeassa kohtaa muuten katsomassa. Siitä ollaan kyllä yhtä mieltä. Joo, kyllä meidän tarkoitus. Ja päiväkodit on toinen, niissä saisi olla kans aika tarkkana. Koulun kohdalla ihan tarkoituksella. Mut toi oikeesti niin tota, pikkasen vituttaa suoraan sanottuna, mutta etpä ollut sinä painamassa sitä kaasua, että minä sitä kaasua painoin, että siitäkin tietysti lähetään liikenteeseen. Joo, kun peiliin meet kattoo, niin kyllä se sieltä löytyy. Juu, se on ihan totta. No mitä muuta? Ei mitään. Seurasin, että olis televisiossakin. Joo. Mulla on tällaisia pieniä elektroniikkaharrasteita. Ne on vähän lähtenyt hei vuosien saatossa lapasesta. Joo. Mä en tiedä, kävit sä tossa Valokadun kämpäs silloin, kun mä asuin joskus. En mä siellä. Niin sieltä taisi noin rikospoliisin puolen pojat käydä vaan kylässä. Niin tota... Mikä se laitetaan osoitteeksi? Mä otan Asemantie 4.
Mä asun Nastolas nykyään siinä Uudessakylässä. Joo, Uudessakylä. 4 ja... 16, onko se 100 vai... 100 Uudessakylä se taitaa olla. Mut kyllähän tää niinku vähän vituttaa, et eihän toi nyt perkele niin kauhea nopeusylitys ollut kyllä. Et etköhän saisi korttia haluamassa tos kohtaa, jos tota olisi ollut ihan ratkaisevan raskas kaasujalka. Mikäs laitetaan puolin? Ei laiteta mitään sitten. Joo, tosiaan nopeushan oli tota 51, siinä tehdään 3 kilometrin tekninen varmuusvähennys, niin 48 pakkoa. Olis mun mukaan yli 50 saa? Oli. Niin. On se kyllä liikaa, myönnetään. Ai tässä kohta. Mut kun mä olin oikeesti, mä luulin, että tossa on 4 kitti. Mä oletin, että tossa on 40. Joo, ja mähän lasken, siis mä lasken, sekin täytyy myöntää, että mä lasken aina käytännössä 10 yli. Joo, mutta kun sä nyt ajat itse rajoitusten mukaan, niin se 10 voi olla joskus ratkaiseva siinä, kun koululainen tulee siis on, mutta siis tai muualle yllättäen. Arvaatko, että minä tähän ikään jo ja näillä kilometreillä, mitä olen ajanut, niin tuota, ajattele sitä hommaa, että mitäs jos tosta joku loikkaa eteen. Monta kertaa on käynyt meinaa näin, että pallo on tullut ensin tielle. Joo. Ja sen jälkeen sieltä tulee, tiedät sä joku jumalauta, 7-vuotias sen pallon perässä. Kattoo, se 7-vuotias sun autoa vai sitä palloa? Se kattoo tasan tarkkaan sit palloa. Näin on. Mutta se... toikin aita on tullut tohon muuten varmaan juurikin näiden juttujen takia. On? Niin mitä? Pitääkö se allekirjoittaa? Tämä minkä sä haluut nyt alle? Epäily allekirjoittaa. Mua harmittaa tiedäksä sekin juttu, että mä en enää pysty kuuntelemaan tuotteen ratia. Teitä oli niin helvetin kiva kuunnella silloin ja... Mä en tiedä, olitko silloin työvuorossa, kun mä juttelin itsekin sinne teille. Mä joskus on ollut. Olisi ehkä sekin voinut jättää väliin, tai ainakin se vittuulun olisi voinut yhteiskuntaa kohtaan niin jättää niin kuin sieltä perjantai-illasta ruuhkaajasta pois. Että ehkä joku semmonen maanantai, sunnuntai, yö, 3 aikaa olisi voinut ehkä sanoa omat asiansa ääneen, mutta... Mut tälle. Kaikillehan meillä ikää tulee, niin me rauhoitutaan ja muutenkin. Niin, ei tässä enää jaksa silleen, tiiä. Ei alkaa vastustaa Päät-Hämeen käräjäoikeuteen. Jos se ei vastusta, niin no en mä jaksa tota vastustaa, kun en mä sitä, ei mulla varaa sitä maksaa. Mut hei, oikein hyvät joulut hei sulle. No. Moi vaan. Täällä on tällainen ratsia ja tähän nyt tuli tällainen lappu. Tosin en mä kyllä meinaa tätä maksaa, kun ei mulla rahaa, saatana. Että tällainen tapaus tällä kertaa. Nyt mä lähden menemään. Mun pitää lähteä tonne Tolvaselle käymään. Niin tota tälle. Ois kiva joskus juoda viinaa noitten poliisien kanssa, saatana. Kun... Ei tääkin jantteri on ollut pitkään tos mun mielestä järjestyspoliisina. Ja ei tässä mitään hätää ole, mutta tota... Mut joskus niinku silleen niinku... Missä helvetistä nyt pyörii tää mun juttu? Lähetään saatana menemään tästä. Oho. Ei tällaisella eläkeläisellä oikein oo varaa näitä saatana sakkoja maksella, että ne sitten joko lusitaan tai heitetään helvetti roskikseen, että näin se. Ai niin, tässä on edelleen se saatanan nopeusrajoitus. Vittu, lähinpä taas niin lujaa, että kohta se hyökkää sieltä uudestaan perään ja kirjoittaa lappu. Tällaista tänään!